Jediero. Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteyrppi ja tänään katsomme, kuinka voit luoda haluamasi XCOM-hahmon peliin. Eli tässä nyt meillä on esimerkkinä Heikki T. Kekkonen, eli PC98F1. Eli tosiaan mä näytän tässä eri esimerkit, miten nämä, mitä eri kustomoinnista tulee. Ja sitten voitte ilmoittaa haluamanne numerot, että minkälaiset haluatte. Tietenkään kaikkia numeroita ei tarvitse ilmoittaa, mutta sitten jos ette ilmoita kaikkia, niin sitten täytyy vain ilmoittaa, että mitkä haluatte, miksikin, onko siinä mitään järkeä, ei. Mutta niin jos haluatte kieltä vaihtaa, niin täältä löytyy Ranska, Saksa, Italia, Puola, Venäjä, Espanja ja Englanti. Sitten äänet ovat seuraavanlaiset. Eli aina se on se tosiaan, mikä pelkä nyt seuraavaan kakkosen ääni. Yes, Commander. Solid copy. Yes, Commander. Copy that. Solid copy, Commander. Good to go. Näin, eli tosiaan jos tuosta nyt haluaisitte vaikka kakkosen, niin sitten te voitte yksinkertaisesti ilmoittaa kakkosen, jos sillä on teille niin ihmeellistä merkitystä. Sitten katsotaanpa rodut tuosta läpi, aloitetaan. Siis nyt seuraavahan on sitten nelonen. Eli tämmönen kiva, tummempi. Sitten tämmönen peruspohjoismaalainen ehkäpä. Tai no eurooppalainen sitten. Sitten tämmönen afrikkalainen. Ja sitten toi tosiaan tämä aasialainen. Sitten, katsotaan tuota eurooppalaista mallina, niin tulee yksi ykkösillä toi pohja. Eli siinä on päässä numero 7, on ton näköinen. Siinä on 8, sehän on mielenkiintoisen näköinen. 9. Eli tää nyt tosiaan, että jos löydätte, näette, että hui, tuossa olisi mielenkiintoinen nassu, jonka minä haluan itselleni, niin siitä sitten vaan painatte numeron mieleen, niin laitetaan teille haluamanne hahmo. En tiedä, kuinka moni tätä tulee oikeasti käyttämään, että tää on aika vaikea. Mut jos haluaa, niin näin on nyt mahdollista. Ja sitten 7 tosiaan toimista aloitettiin, mutta pistetään takas ykköseen. Sitten ihon väri, eli löytyy ihan tämän näköistä. Sitten on vähän tummempaa ruskittunutta. Vielä enemmän. Sitten onkin jo vähän tällaista niinku, tota, tää on niinku kalpea tumma ihan sen takoneen. Juu, sitten on auringossa palannut. Hyvin vaalea. Ja sitten vähän tummempi. Sitten hiukset. Näitähän on sitten 1 500 000. Tää on ehkä se, mitä eniten ehkä tykkäätte käyttää. Ja siitä lähtee eteenpäin. Tätä mä vähän mietin, että jos joku nyt tän haluaa, niin vähän pohdiskellaan sitten, että annetaanko vai ei. Riippuu ihan hahmon levelistä. Tuota nyt ihan anta ukolle, joka on vasta tullut peliin. Sama täällä, tää on ehkä enemmänkin naispuolaiselle sitten tää hattu, mutta eipä mitään. Tän sanotaanko näin, että jos oikeesti nyt yksi vaan haluu ton, niin sit mä voin sen lätkästä sille suoraan, mutta jos sitä kaikki haluu ton näköisen hatun, niin sitten ehkä ei. Pipo. Joku hiihtäjätyyppihän uovat toi. Ja sit tosiaan siis jos ottaa kypärän, niin silloinhan sille ei ole mitään merkitystä, mitä nuo ylemmät ovat. Koska niitä ei näy. Et eihän näitä mitenkään kovin kummallisia tässä ole, että siinä on aika friikin näköinen. Buu. Tääkin on vähän tämmönen hyvin pieni näkökenttä. Tässä on taas hyvin leveä, mutta ei se näy korkeussuunnassa yhtään mitään. Sit tää oli tää, jos on tuo pääkallo tuossa sisällä. Tää näyttää kyllä vielä oudommalta. Joo. Sitten on hattuakin nähtävästi, jos semmoista haluaa. Sitten on ihan peruskaljua. Lyhyttä tukkaa. Yhä lyhyttä tukkaa, vähän erilaista tukkaa. Tää on, kun näitä ei pysty kierrättämään tässä näitä hahmoja, niin tää on taas sitten tämmönen peruskersantti tukka, mitä näkyy elokuvissa.
Eipä nyt mun näitä varmaankaan tarvitse selitellä, että minkä näköistä uttukkaa nämä ovat. Kevyttä irokeesia. Missä olisi meikäläisen nykyinen tukka? Tää on aika lähellä sitä. Mua aika lässähtänyt tää tukka. Tai tääkin on aika lähellä meikäläisen nykyistä tukkaa. Pitäis varmaan jo käydä parturissa. Juu, tässä on aika friikki tämmönen niinku... Mikä tää Justin Timberlake? Tai tääkin on aika lähellä meikäläistä. En tiedä miksi mä kerron näitä. Tässä on tämmönen homotukka. Homppelitukka. Ja sit toi tämä, minkä tuo pese halluski itselle. Sitten hiuksien väriä lähetään. Et jos nyt joku tykkää värjällä hiuksia, niin mikäpäs siitä. Kyllä mä itse asiassa joskus värjäsin itseni blondiksi. Mullahan on siis luonnostaan ruskea tukka, hyvinkin tumma semmoinen. Ja silloin mulla oli oikeus olla tyhmä. Pyrin tälleen suhteellisen hitaasti näitä käymään tässä läpi, että kaikki näkevät. Jos tässä on niinku pikimusta todennäköisesti, vaan katoin hyvin tummasi, niin tää on vähän vihertävä. Tässä on oikein seksy. Ihan punainen. Tää on silleen hauskaa, kun kaikki karvotus muuttuu tässä samalla. Eli kyllähän tästä ihan sirkuspelleen näköisen saa, jos vaan haluaa. Ja oliko se 7, mistä me aloitettiin? Ja mä muistan, että mä jollekin sanoin, että mun piti värjätä jonkun tukka valkoiseksi, mutta on unohtanut ihan täysin kuka se. Valitan. Noin, mutta jos tämän videon kuvaukseen haluatte laittaa ne tarkemmin, niin just joku, kuka nyt ikinä sanokaa mulle, että laita hiukset valkoiseksi, niin ihmeessä kirjoita uudestaan, niin pistänpä ylös sitten. Mä tein ihan erillisen listan tästä, mitä ihmiset haluaa, jos nyt löytyy joku mieleinen. Sitten löytyypä näitä partoja. Tai siis, no, mä en tiedä millä nimellä. Mä en suomaa tässä mitään eroa. Aa, niin se on tuo takana pulisonke, hokkitokki. Sitten tulee vähän eteenpäin. Kevyttä sänkeä vähän enemmän sitten. Ja toivotaan tosiaan, että tässä nyt edes jollekin on sitten jotain apua. Jos joku innostuu, tietenkin tässä on ihan mahdoton silleen, että kun mä en pysty kaikkia eri kombinaatioita yhtä aikaa näyttämään, että se on silleen, että mä näytän kerralla tämän yhden ja sitten se täytyy katsoa, että onko se hyvä vai ei. No sitten panssari, niin tässähän on siis tää suomeksi vaan minkä näköinen se peruspanssari on, eli siinä on kakkonen. Sitten on kolmasen näköinen panssari. Tääkin on varmaan semmonen, joka niinku useimmat haluaa vaihtaa, koska tää on se helpoiten tunnistettava ton pään lisäksi. Ja sitten on vielä tää värit. Nää mä käyn suhteellisen nopeasti, koska näitä toi niin perskutosti. Eli sitten on 20. Sitten on vähän sinistä. Ihmeväriä. Kellertävää vähän semmoista. Ei tarvii sanoa värejä. Kattokaa mikä on hyvä. Mut jotkut värit on vähän tämmösiä, niin kuin näette, että saattaa hieman palaa puhki. Mistähän väristä me saavuttiin? Mitään muistikuvaa joku ihan lopussa oleva. Eli tää taitaa olla sillä kuitenkin, että värien nämä ensimmäiset, niin nämä on tämmösiä suhteellisen normaaleja värejä. Sitten se oli tossa lopussahan se meni silleen, että muut värit, tai niinku tulee useita eri väriä, että housutkin vaihtuu tuossa enemmän mukana. Et en tiedä, jos niinku ootte laiskalla päällä, niin sitähän se olisi esimerkiksi toi hiukset pää, panssarin koko ja väri, niin ne on ne, mitkä voi ilmoittaa. Ja sitten jos joku tosiaan oikeasti haluaa täysin itsensä näköisen tai sen tuntuisen, sitten tässä on nämä kaikki vaihtoehdot.
Ja varmaan ensi viikon lauantain tuota jaksoa, niin tota saan sitten kaikille tehtyä noin puncherit. Nyt en muista jo, että meninkö mä ohi. Mennään nyt vielä vähän matkaa, kun ei tiedä. Ja sitten tosiaan senkin mä huomasin tuossa noin, tuntui varmasti itse jaksossakin sanomaan, että tosiaan kanasta on hahmolta, joka jo meni kuolemaan. Siitä unohtui laittaa se kakkonen sinne nimen perään. Sama Jesperin hahmolla, joka on tosi nelossa vielä, että sen pystyy korjaamaan. No oikein sussin. Niin tota, häneltäkin unohtui se kakkonen sieltä nimen perästä, mutta mä laitan sitten noihin taas uusiin hahmoihin sitten, kun joskus syntyvät. Ja tosiaan, jos haluat hahmosi XCOM-peliin, niin viimeisimmän XCOM-jakson kommentteihin saapii heittää haluamanne etu- ja sukunimet, eli keksikää joku hauska etunimeksi, vaikka teräsi sukunimeksi mies, niin sittenhän siinä on teräsmies, haha, olipa hauskaa. Mutta joo, toivottavasti nyt edes joku käyttää tätä hahmonsa luomiseen, ja joku edes ymmärsi, että miten tässä, miten tämä toimii, tämä homma. Siis te voitte antaa ihan puhtaasti numerokoodina ja kaikki, jos te käytätte kaikkia. Mutta sitten jos te haluatte vaan heiöörin, niin sitten vaan kirjoittatte heiöö 2. vaikka 17 tyyliin tai näin. Niin noin se onnistuu. Mut jo, eiköhän tää ollut tällainen. Ja tosiaan jaksojahan tulee toistaiseksi aina joulukuun johonkin päivään asti, jolloin Dead Space loppuu. Ja olisiko ollut joku tota 10. päivää tai jotain semmoista. Mut toisaalta silloin saattaa tapahtua jotain ihan muutakin. Siitä sitten lisää myöhemmin. Niin tota ainakin siihen asti, niin XCOMia tosiaan tulee keskiviikkoisin, lauantaisin ja sunnuntaisin. Eli 3 jaksoa viikossa. Koska maanantaina Classic Game, keskiviikko, siis tiistaina ja torstaina Dead Space, perjantaina Dota, näin. Niin siinä on joka päivälle jotakin. Mut jo, kiitoksia, näkemiin! Hop! Hop!